Ilmeistä huomenta Pielävedeltä. Ilmeistä huolimatta. Tänään on... Joo. 5 astetta on pakkasta. Nipistää sormia tältä puolelta, miltä nuolasin. Se on 5 astetta. Jos se nipistäisi tuolta toiselta puolen, niin varmasti olisi 15 astetta. Ja jos koko käsi jäätyisi heti, kun nostaa sen näin pystyyn, niin olisi ainakin 30 astetta. Mutta 5 astetta on nytteen. Ja nyt sitten ohjelmassa on seuraavaa, että se valtra jäi silloin käsiin. No eihän sitä ole koetettukaan myyä, mutta kuitenkin sen takia se vielä onkin käsissä. Niin tuo haapakuorman purkaminen ja ehkä minä sitten laitan lumilingon perään ja näitä vähiä sepeleitä lennättelen tuonne mehtään. En tästä pihasta, vaan tuolta muualta tieltä. Ja sitten ehkä vortti on siellä vielä tuolla parin kilometrin päässä talossa sen peräremontin jäljiltä. Ja tässä hakkeessa siinä ei vaan poloselle ole kettinkejä. Niitä ei etellenkään, en ole saanut kettinkejä keneltä yhdettyä. Jos 13636 muistaakseni, niin semmoiset ketjut pitäisi saa. Voisin ostaa ja maksaa, jos käytetyt löytyisi läheltä. Sillä tekisi jotain sitten talvella vaikka mitä. Mutta se pitää valjastaa sitten tuota vankkureiden eteen pyörittää tuota halakomakunetta. Ja tehdään nuo haloiksi. Ja kaiken näköistä pientä puuhastelua ja töhyämistä ja töhöttelyä. Niin ruvetaanpa pojat hommiin ennen kuin pitemmittä puhetta. Täällä saattaa moottorikelkkailijoita ajan vastaan ilman pipua päässä. Nyt mennään nimittäin vuortihakkeen tehtaalta, ulosotto akselitehtaalta. Se on täällä ollut tallissa sen remontin jälkeen, niin haetaan pois. Ja poikamies on kuskina sitten. Me on sieltä napattaa fortti. Mehän jytkäs sen käyntiin. Siitä se poika lähtee. Ei ole ketjuja meillä tosiaan vielä vorttiin, mutta sievästi. Saadaan pahan naurut, jos se pärräyttää ojaa sillä. Tietenkin ei ole yhtään hyvä, jos tuommoisella linksauttaa ojaa, kun ei ole koppiakkaan. Varmaan ei lehittaasti poika menemään. Hyvin toimii ulosotto. Ja tosiaan nuo takavalot, kun on samalla kytkimellä tuon muiden valojen kerran, niin siihen tehtiin semmoiset erilliset nappikatkaisijat sitten. Nythän nuo näyttää tuohon heti liki nuo valot, vaan pitää säädellä niitä työmaan mukaan sitten.
pitää ottaa posti tuosta. Posti samalla laatikosta. No niin, kerrankin minä saan olla pelkästään kameramiehenä. Operatiivinen johto oli mulla ja kamerahommat, niin päästään vortilla klaputtimien tekoon sitten, taikka oikeastaan niin ensin metriseen halakohommiin. Ai ai. Se on nyt viimeistään Suomen kallein tuo vorti. Koneremontti ja peräremontti ja ohjaustoisten remontti ja akut ja laturit ja valot ja sähköjohot ja eturenkkaat pitää vielä laittaa ja semmoista jotain kaikkea. Kiitos kanssa matkustajille. Kyyti oli taas
kylmää, mutta sitä kesti sopivasti. Kyllä, sanon minä.